No mä tulin Falkulla ensimmäistä kertaa 16.5.1989. Mä olin silloin 9-vuotias nuori ja tästä tuli sitten mun harrastus ja oikeastaan sitten enemmänkin kuin harrastus, että kun toinen koti. Tää oli mun harrastus monta vuotta ja sitten opiskelu lukioiässä ja opiskeluaikana tää oli sitten mun keikkatyöpaikka, missä kävin viikonloppuisin töissä ja sitten myöhemmin tulin nuoriso-ohjaajaksi ja 13 vuotta on ollut nyt sitten täällä esimiehenä. No, mielenpainuvin tilanne Falkulassa, no niitä on useita, tosi monia, mutta ehkä varmaan se kun Lapu Pekka poni varastettiin ja se kyllä löytyi sitten Keravalta, mutta se tarina ei koskaan kyllä selvinnyt, että kuka sen vei ja mitä siinä oli sitten tapahtunut. Sitten tulee taas mieleen silloin ihan lapsuudesta, kun täällä oli porsaita. Iso emakko Sohvi, joka sitten teki porsaita ja se oikeastaan tuli tänne sen takia, että se ei ollut siellä omalla sikatilallaan ollut kovin tuottelias sille maatilalle, että se oli saanut vähän porsaita ja sitten se tuli tänne ja täällä sai ensimmäisen 18 porsaan pahnuen ja muistan vaan kun niitä porsaita tuli ja tuli ja tuli, se on jäänyt mieleen. Lämpimästi tervetuloa Falkullan 30-vuotisjuhliin. Sitä aina kun lähettelee kutsuja, niin miettii, että tuleekohan ketään paikalle. Mahtavaa, että näin moni on päässyt juhlimaan meidän kanssa tätä tärkeää päivää. Päätymään tänne, niin harrastuksesta tuli työ, ei kai siitä sen enempää. Ihana paikka ja kyllä mä muistan, kun mä silloin pienenä haaveilin, että voisin olla joskus Falkulan johtaja ja täällä sitä nyt ollaan. Thank you.